Vai poikani ei ole enää lapsi, mutta aikuinen. Huima 16-vuotias aikuinen. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3 pariin. Mun nimi on Kroni ja me pelataan Sif Mieluksena ja me ollaan Nyland. Viime episodissa me vallattiin tää Olavinlinna. Mä oon laittanut mun marssalin sinne nostamaan tätä meidän kontrollia siellä alueella, koska se on tällä hetkellä, tässä oli alussa 0, nyt se on noussut 9. Joten katsotaan miten siinä käy sit. Saadaan vähän enemmän kontrollia alueella. Mikäli meillä on kontrolli vähän, niin siinä huomaa, että tulee isot penaltit armeijan sotilasmääriin ja sit verotukseen. -89% tällä hetkellä. Tää ihan hyvä, että saatais tuo kontrolli nopeasti, että ylös niin saatais vähän paremmat tulotkin. Meillä kävi tää just äsken tää ruottoussit. Ruotti reidaa täällä mun alueella. Vähän pelottaa, me torjuttiin jo yksi pienempi joukko tossa just kun mä aloitin tän. No just, eli me ei voida nostaa armeita, koska vihollinen on tällä alueella. Me voitais nostaa Hämeenlinnasta. Kun siinä on 1500, mulla on vaan 886, mutta puuttuu näköjään yksi sämppiönikin. Mulla on täällä jotain vieraita. Olisiko meillä ketään hyvää stewardia? Ei näköjään. Ei näköjään, mites ei voi vieläkään, pitää ottaa vuoteen 877, että voidaan invittaa uudet championit. No ei tässä auta kuin ottaa turpiin, ottaa pataan tuolta ja antaa niitten reidiä sitten. Antaa niiden reidiä. Meillä oli tää yksi perkki täällä valmiina. Voitais ottaa tää... Voitais minä alaspäin tätä ekaa riviä ottaa tää palkka-armeijalle lisää tehokkuutta 25%. Sit saadaan tää Sappers täältä ja sit saadaan tää strategist perkki, mikä antaa meille Diplomacy Marshalia, enemy Fatal Casualties plus 25% ja Crosses Water Without Advantage Penalties saadaan semmonen mahdollisuus sitten. Antaa noijen reidit tuolla. Mitäs meillä täällä on? Meillä on liian vähän championeita. No tota me korjataan jo. Me voitais tehdä Duchy of Savo, mut kun me otetaan kuitenkin tää Duchy of Finland täältä, niin jos meillä on kaksi Duchy-titliä, niin se toinen menisi sit todennäköisesti näille muille lapsille. Meidän realmi hajoisi. Et parempi, että Lalli saa sen Duchy ja nää muut on vaan kaunteja, niin vähän... Pysyy tää realmi kasassa, niistä tulee mun vassaleita vaan. Joo, katsotaan nyt, aikooks nää reidin miten paljon täällä vai ottaaks ne vaan nuo Turusta rahat vai aikooks ne kaikki meidän kaupungit läpi. Mun piti vielä katsoa, olis niillä kellään hyvä prowessi. No tää olisi ihan hyvä, mä voisin sen rekruittaa. 3 kultakolikkoa ei ole liian kallista, niin saahan se 5. championi sit meille. Tervetuloa Aatso meidän championiksi. Welcome, welcome. Aatso on nyt meidän hovin jäsen. Me voitais reidi Ulvilaa taas pitkästä aikaa. Katsotaan mihin tää Ruottin sankari nyt lähtee täältä. Menisiköhän ne kotiin vaikka. Ne meni kotiin. Antaa niitä mennä. Kävää tuo Ulvila sit. Katsotaan, olisiko siellä 15. Hyvä.
Ja Ihalalla oli 730 sotilasta, niin ne ei pysty hirveästi estämään tätä hommaa. Otetaan tuot kaikki sotilaat ylös. Ja sitten mennään reidimään. Ja laitetaan reidi päälle ennen kuin mennään vihollisalueelle. Muut ei pysty laittamaan reidimistä päälle. Pojat lähtee hakemaan vähän rahaa meille. Vähän rahaa meille tuolta. Sitä kuitenkin tarvitaan jonkun verran. Vuosi vielä, niin me pystytään lähteä sit haastamaan tätä sotaa. Katsotaas täältä. Meidän ruusit haisii tän Ihala. Se oli joulukuu 874, eli tasan vuoden päästä oikeastaan. Ulvila, tärkeä linnake Satakunnassa, on kaatunut minun reidereni edessä. Me ollaan löydetty paljon aarteita Haisiif Ihalalta ja meillä on paljon mistä voidaan valita. Joukot seisovat valmiina ja odottavat käskyä. Tosta voitais ottaa paljon plunderia. Saatiin 30 kultakolikkoa siitä ja sit vähän stressiä. Mut vielä ei oo hätää stressin suhteen. Tuolla olisi 3 kultakolikkoa. Oikein vähän samalla hakee ne nyt kerta täällä ollaan. Ketkäs täällä tappelee Olavin linnassa? High Chief of Karelia vastaan Chiefdom of Käkisalmi. No mitä hittoa työ tappelette meikäläisen alueella? Menkää omille alueille tappelemaan. Niitä ei kaivata täällä. Sieltä käydään vielä vähän hakea kultakolikoita, niin sit on hyvä. Me ollaan melkein 100 kolikossa, niin 100 kultakolikossa, niin se on ihan hyvä saalis tälleen tässä vaiheessa. Ja odotetaan, että tää vuosi juoksee, niin sit voidaan vihdoin haastaa tosta Chiefdom of Finlandista. Meillä pitäisi olla claimi siihen. Claimi automaattisesti, koska mulla oli claimi Olavin linnaakin, vaikka mä en sitä ollut fabricatannut. Toki voin olla väärässä, mutta se selviää sit joulukuussa. Saatiin level of frame. Loistava, eli nyt me ollaan tunnettuja. Saadaan number of knightsia plus 1 ja sitten, eli kaikki, jotka ei kuulu kirkkoon, niin kaikkien niiden kanssa mun opinioni on plus 3. Seuraava leveli on illustrious ja se vaatii taas 2000 tällä kertaa tota feimiä. Eiks meidän pitäisi olla sit 6 kautta? No ei sitten. 5-5 sämppiä se vieläkin väittää. Jaahas, sit otetaan täältä nämä meidän kaverit taas erikseen. Dispändätään tuo armeija noin, nyt siellä on meidän kaverit. Oliks tää komentaja, laittaa sinne Rova Hannu. Hannu on kova jätkä. Hannuhan pieksi siltä Olavinlinnan mieluksiltani käden irti tappelussa. Nyt voit mennä takaisin Turkuun. No niin. Nyt on jo toukokuu, että lähestyy pikkuhiljaa joulukuu. Mikäs, eikö niin se on tää? Mä katsoin, että mikäs ihmeen notificationi tuolla, mutta se olikin vaan tuo lippu. Hyvä, hyvä minä. Sitten on kesäkuu. Muuten tuli tässä mieleen vaan, että käyväks me kurkkaa vähän tätä, miten Euroopassa menee. Täällä on Ranskalla menee Festfranssia aika iso. Englanti on täällä pirstaloituneena vieläkin. Samoin Irlannissa ei ole paljon vielä. Ei ole kukaan vielä ruvennut yhdistämään alueita. Skotlantia ei ole vielä. Brittany on tuolla ihan ok kokoinen. Espanja ei ole vielä luotu, mutta tää Umayyad sultaneitti pitää ajaa jossain vaiheessa pois, että sit tulee sit Eurooppa. Täällä on kanssa joku emiiri. Sitten on Bulgaria on näköjään hajonnut kahtia tuolta. Tullut tämmönen kuin Valatsia sinne. Täällä on Bavariaa. Sitten idäspäin on aika pirstaleista vielä, ei oo mitään. Tässä on vähän isompi tää Kahasaria. Ei oikein muuten mitään erityistä. Täällä on meidän Nylandi. Pohjanmaakin on aika iso kyllä. Kyllä, kyllä. Miksiköhän mulla oli peli pausilla, kun me tota katsottiin, en tiedä.
Mites Lalli voi? Lalli on näköjään aika hyvä Stewart, kunhan se tulee aikuiseksi, niin sitten voitais tehdä ihan meidän Stewart. Kyllä vaan, Prestige 26, 72 pajat, ei yhtään rahaa. Kalous. Hän on sydämetön ja kylmäverinen, Lalli ei paljon välitä mistään. Hän on kuitenkin tyytyväinen olotilaansa, ei ole kovin kunnianhimoinen. Ja sitten hän on röyhkeä ja charmikas. Ja äänestä tuli Dishonorable Villain. Aika mielenkiintoista. Kunniaton pahis. Vähän on tippunut toi meidän mielipide toisistamme, mutta ihan hyvällä tasolla vieläkin. Sit voitais vielä kurkata näitä muita lapsia. Ei tuota tarvita. Meillä on Leevi. Leevi on utelias nuori mies. Mä vaan mietin, että se on 5-vuotias. Mä pystyn näköjään disinherittaamaan. Se menettää vaan. Se ei voisi periaatteessa periä mitään, mutta mä en tiedä, onko se mitään muita rangaistuksia. Se näköjään maksaa 300 prestikeä. Lalli on nyt täysikäinen, vai poikani ei ole enää lapsi, mutta aikuinen. Huima 16-vuotias aikuinen. Riittävällä opetuksella Lallista on tullut aikamoinen hopeakieli. Hän pystyy muuttamaan kaunttia kuninkaiden mielipiteitä ihan hyvin. Ja kun hän puhuu, niin kaikki kuuntelevat hiljaisuudessa. He kasvavat niin nopeasti. Ja Lallista tuli Grey Eminence plus 8 diplomatiaa. Aika kova. Viimeinen poika on Lasse ja Lassekin on kurioussi tällä hetkellä vielä. Elikkä nyt on Lalli sit aikuinen. 9 diplomatiaa, 5 marshalia. Se on vähän huono. Stewardship 10, Intrigue 8 ja Learning 5. Et ei mikään huippuperillinen, mutta ei nyt onneksi mikään täysin surkeakaan. 5 on Personal Combat Skilli. Loistavaa. Katsotaan sit Councili. Lallilla on vähän parempi, niin Lalli pääsee nyt Stewardiksi. Pitäähän nyt perillisen olla täällä meidän Councilissa, niin pääsee mukaan tähän hommaan sitten. Lalli on myös mun champion. No nyt mulla on 5/6. Taas me ollaan menetetty näköjään yksi champion. Tervetuloa, ukko. Noi. Ja Heer on unmarried, eli Lallilla ei ole vielä morsianta. Tällä olisi aika hyvät claimit, mutta ne on vähän semmoisissa paikoissa, että se ei meitä vielä paljon kiinnostaa. Ei ole oikein ketään, kenestä me saatais liittoumia. Eiks kellään meidän naapurit sit on lapsia vai? Ei me haluta noita suomalaisia, mutta... Mites täällä? Ei, täällä on 2- ja 1-vuotiaat. Täällä olisi 8-vuotias nuorin. Mä olin naimisissa täällä. Mites sullakin? Kaikilla on niin nuoria nää lapset vielä. Lalli saa olla vielä vähän aikaa sinkkuna. Katsotaan sitten mitä keksitään. Ja taas tuli perkki. Nyt otetaan taas Sappers täältä. Meidän raskas jalkaväki saa siekeprogressia plus 0,1. Meidän tuo seiväsmiehet saa 0,1. Jouskarimiehet saa 0,1 ja sitten meidän skirmisserit saa 0,1. Eli kaikille tulee vähän sieke progressio. Jos ne stäkkää, niin se on 0,4 lisää per päivä. Hyvä, hyvä. Ja nyt on vuosi muuten vaihtunut tuossa huomaamattani. Voitais katsoa, mitä tää sanoo. Ai niin, taas tää sama juttu, että tää pitää laskea nää palkka-armeijatkin. No niin, nyt ne on matalana. Teillä on ton verran sotilaita. Declarataan vuori. Sit katsotaas. Datsi, jos vallattas. Nyt sillä on taas enemmän sotilaita. Sillä on yksi ällynäköjä. Kukas sulla on? High Chieftain of Kernikov. Missäs päin tää kaveri asustelee?
Se on tuolla. Niin, kyllä periaatteessa pystyisi tulla avuksi, mutta keretäänkö me tuhota? Me varmaan keretään tuhota hänen joukot, että me pystytään päihittämään molemmat. Paljon meillä nyt on sotilaita 1200, mutta ne ei ole ihan vielä täydessä vahvuudessa. Sämppiä pitäisi olla 5-6. Jostain syystä meillä on 5-6. Siis meillä on sämppiä riittävästi, mutta jostain syystä ne ei ole vielä tullut. Kaikki, nyt se. Kylläpäs yksi perskale unpausetus, niin saatiin se 6-6. Näissä menee vielä hetki, että ne on täydessä valmiun vahvuudessa. No johan se nyt pisti. Mitkäs kautta sulla on se liittouma tehty? Titti on näköjään... Hei, Permirin pojan... Petrouval, eli ne ei ole vielä naimisissa, vaan ne on luvattu toisilleen. Joo. Katsotaan miten käy. Ei ihan vielä hyökätä sinne. Annetaan nyt ainakin meidän vahvuuden mennä täyteen, eli 100%. Katsotaan sit uudestaan tilannetta. Joo, missäs nyt Pielinen? Siellä olisi rahaa. No käydään nyt ihan ekan siellä kuitenkin hakemaan rahaa meille. Rahaa meille. Rahaa ei ole ikinä pahitteeksi. Tää taistellaan kovasti. Ilmeisesti Karelia yrittää vallata Käkisalmeen. Kareliakin alkaa olla aika iso, että pitää ruveta varomaan vähän sitä. Ei niillä vielä hirveästi joukkoja oo ja... Niillä olisi 14-vuotias tytär. Meidän tuttava on vangittu. Siftain Ahma. Ja Ture of Karelia vangitsi hänet. No se ei nyt hirveästi minua liikuta. Mä tätä mietin. Harmi, että sillä on jo tota... Petrouvali. Mä olisin voinut ehkä yrittää tämän liittoumaton Karelian kanssa. Ei voi mitään. Ei voi sit mitään. Ja se sota on päättynyt ja Karelia valtas lisää maata sieltä. Käkisalmi pienenee. Myö ollaan reidimäs tuolla. Vaat 200 sotilasta. Se ei hirveen paljon oo kyllä. Katsotaas mikä tuo Olavinlinnan tilanne on. 27. Ei tässä nyt hirveä kiirekään vielä oo. Oon ruveta tota sotimaan. Vielus on vasta 38-vuotias kuitenkin hyvässä terveydessä, niin ei se nyt varmaan heti kuole tässä. Kuole tässä, että meidän realmi hajois. Voidaan vähän kärsivällisesti oottaa, että saadaan näitä asioita hoidettua. Ja mä unohdin laittaa reidimisen päälle. Taas kerran. Faction, eli meitä vastaan on perustu factioni. Vesian Trebella. Vesiantit haluaa vapauttaa väärästä ustaisi, siis koska me ollaan niinku ulkomaalaisia taikka sitten väärä, tai me ei olla oikeita, heidän mielestä oikeita hallitsijoita, niin he kaipaa itsenäisyyttä. Meidän military power ei kuitenkaan nyt ole hirveän iso. 50 kuukautta te voi lähettää mulle jonkun käskyn ja siihen kuluu vain yksi memberi ja se on tää Peseans eli Olavinlinna maa Jussit periaatteessa. En oo kovin huolissaan vielä siittäkään. Menkähän nyt sinne ja tuolta saahan tuo päälle, niin menkäs takaisin sit sinne reidimään. Tai muuta. Nää hakee rahaa tuolta. 15 päivää, niin ollaan valmiita. Noi, sit tulkaa kotiin, niin saadaan rahat kassaan.
sillä viisi, noin 15 kolikkoa, sitten dispendataan kaikki. Meillä on ihan hyvä rahatilanne tällä hetkellä. Elikkäs tähän on varmaan taas hyvä lopettaa ja koitetaan, jos ensi kerralla päästäisiin ottamaan tää satakunnan datsi meidän haltuun. Jees, tää oli vähän tämmönen rauhallisempi jakso. Mut tulkaa taas ensi kerralla katsomaan ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Yltää tästä, kyllä me saadaan vielä Suomi yhtenäistymään. Kroni kiittää ja kuittaa, muistakaa tykätä ja subscribea, jos ette vielä ole sitä tehnyt.